Suuri pako. D'Artagnan on epätoivoinen. Hänen rakas Julietensa on edelleen Mustaviiksen vankina ja hänen hevosensa Sandy on pahasti haavoittunut. D'Artagnanilla ei ole aavistustakaan, mistä etsiä Juliettea. Samalla kun hän valmistuu tuleviin seikkailuihin, hän sitoo Sandyn jalan ja toivoo uutisia Julietten olinpaikasta. Tuon pitäisi auttaa. Tämän ihmevoiteen avulla jalkasi on huomenna kuin uusi. Herra D'Artagnan, jotain kamalaa on tapahtunut. He ovat kidnappanneet herra Bonacieux. Oi ei! Tuolla he menevät! Juokse, Planchet! Koko ajan herra... Seis! Pysähtykää! Sanoin seis! Pysähtykää! Pelkurit! Tulkaa takaisin, lierot! Planchet, haavoitutko? En herra, en haavoittunut, mutta taidan kupsahtaa. Älä nyt liioittele, ne kirotut roistot pääsivät karkuun. Mennään kotiin. Olet jaloillasi tuota pikaa. D'Artagnan, pystytkö tunnistamaan ne konnat, jotka kidnappasivat Bonacieux? Näin 3 miestä, mutten kasvoja. Minäkään en tunnistanut heitä. Kun hämmennykseni oli ohi, tajusin, että roistot olivat vieneet hänet ja ilmoitin heti herralle. Tiedän, keitä ne kelmit olivat. No kerro. Minäkin taidan tietää, mutta me voi syyttää heitä. Meidän ei tarvitse syyttää heitä, vaan murskata heidät. Tarvitsemme todisteita siitä, että he veivät Bonacieux. Sitten voimme toimia. Älä kiertele asiaa, vaan kerro, kuka se teki. Hermostun kohta. Yksinkertaista, Athos. Minäkin voin arvata, keitä he ovat. No kerro meille. En tunnistanut niitä 3 hahmoa, mutta he olivat varmasti kardinaalin vartijoita. Jos kerran olet varma, napataan ne. Kerroimmehan, ettemme voi. Miksemme? Koska tarvitsemme todisteita. Mitä sitten ehdotan? Että istumme täällä ja pyörittelemme peukaloitamme. Tämä on siis tapahtunut. Ensin he kidnappasivat Julietten, sitten hänen setänsä. Jos pystyn pelastamaan Julietten, hän voi kertoa, kuka vei Bonacieux. Etsiä Juliet, se on mahdotonta. Minulle mikään ei ole mahdotonta. Aion löytää hänet. Hyvä on, me autamme sinua. Odottakas hetkinen, herätämme huomiota, jos liikumme yhdessä. On vähemmän epäilyttävää, jos menen yksin. Oletko varma, että tarvitse meitä avuksesi? Olen varma. Herra, en salli sitä. Tule mukaan. Planchet, olet kipeä, sinun pitää nyt levätä. Ei, herra, voin mainiosti. Olin vain uupunut. Lyhyt lepo teki terää. Tulimmeko tänne turhaan? Etkä halua mukaan apua neidon etsinnöissä? Totta kai haluan. Heti kun jotain selviää, lähetän Planchetin mukana suunnitelman, jonka te toteutatte. Hyvä ajatus. Sovittu. Jäämme odottamaan ohjeita. Aina me jäämme kaikesta hauskasta paitsi. Mennään, Planchet. Ei ole paljon aikaa. Niin. Tiedättekö, missä he pitävät Juliettea? Ei, mutta luulen, että Mustaviiksi harhautti meitä antamalla meidän uskoa, että hän vei Julietten mukanaan. Onko Juliet edelleen siinä metsämökissä? En ole varma. Siksi en halunnut heitä mukaan, jos satun olemaan väärässä. Tajuatko? Oho. Ovatko ystävämme oikeassa sen suhteen, että Juliettea pidetään yhä samaisessa mökissä? Kyllä, Juliet makaa yhä avuttomana vintillä. Mitä kamaluuksia Juliet joutuukaan vielä kohtaamaan? Näkeeköhän D'Artagnania tai päivänvaloa enää koskaan? Tuo on varmasti hyvää.
Miksi et olisi jo hiljaa ja kiltisti? Et pääse pakoon! Olen pahoillani, ei pitänyt lyödä noin kovaa. Toivottavasti ei sattunut. Juliet onnistui toistaiseksi pakenemaan ilkeältä hyypiöltä. Hän on väsynyt ja nääntynyt, mutta päättäväinen pakenemaan. Hän lähtee tarpomaan metsän läpi. Minne hän menee? Miten hän löytää pois? Hänen on suoritettava kuningattaren antama tehtävä. Mutta mitä hän voi tehdä yksin ilman apua? Oh-oh. Kenet Juliet näkee? Se on musta viiksi. Mikä tuota laiskimusta vaivaa? Näemmä vetelee hirsiä. No niin, herää jo, nouse ylös. Hei, mikä sinua vaivaa? Oletko taas ahtanut itsesi täyteen perunoita? Tekö se olette, herra? Kerro minulle heti, mitä tapahtui. Missä Juliet on? Hän pakeni. Herra, antakaa anteeksi. Armoa. Olet hyödytön idiootti. Kyllä olen, herra. Hän pääsi yllättämään minut. En usko hänen päässeen pitkälle. Ja tiedän, mihin suuntaan hän on menossa. Valmistele hevoseni. Hän putosi jokeen. Yllättävää, ettei hän hukkunut. Käykö hakemassa hänet? Ei, annetaanpa hänen paeta. Mitä? Neito on hyvin hermostunut. Jos annamme hänen mennä, hän vie meidät suoraan Buckinghamin herttuan luokse. Meidän täytyy vain seurata. Hän pakenee tuolla veneellä. Tämä joki vie Seineen. Jos hän seuraa jokea, hän päätyy Pariisiin. Hyvä, johdata meidät herttuan luo.
Ei ihme, että kuningatar luottaa häneen täysin. Tuo neito on painonsa arvoinen kultaa. Ajattelin juuri samoin. Hän on taatusti arvokkaampi kuin sinä, Moukka. Olen samaa mieltä, herra. Mennään. Pian tulee pimeää, emmekä saa hukata häntä. Juliet! D'Artagnan, silta! Se on se maalaistollo. Hän on aina tiellä. Olen niin iloinen nähdessäni sinut. D'Artagnan, kiltti, nosta silta! Nosta silta! Kiirehdi jo! Meidän pitää nostaa silta, että hän pääsee läpi. Ymmärrän, mennään. Voi ei, kävipä kurjasti. Olen täynnä tuota tyyppiä. Aina kun hän ilmestyy, asiat monimutkaistuvat. Se on totta. Oh! Apua, Juliet, en osaa uida! Tuo maalaistollo on tyhmä kuin orava. Ajattelin juuri samaa. Kiitos, Juliet, pelastit henkeni. Unohdin, etten osaa uida. Jos ette pian saa kuivaa ylle, sairastutte. Yö on tulossa. Sytytä nuotion, jotta voitte kuivatella. Heidän on nyt jatkettava matkaa jalkaisin. Kirottua! Mikä on vialla? Katso! He jättivät sillan laskematta ja se estää meitä seuraamasta heitä. Sepä ikävää. Tiedätkö toista siltaa? Ei ole yhtäkään ennen Pariisia. Voimmeko ylittää joen tästä? En suosittelisi, se on vaarallista. Tässä kohdin on paljon kuoppia ja pyörteitä. Jos osuu niihin, vajoaa pohjaan. Olet oikeassa, en voi ottaa riskiä. Me odotamme Pariisissa. Määrään tiesulkuja, joten he eivät voi paeta. Sinulla ei siis ole hajuakaan, missä setäni on. Ei pienintäkään. Luulin, että sinä tietäisit, koska kuvittelin, että olitte vankina yhdessä. Juliette, jos voisit kertoa, miksi sinut kidnappattiin, niin kenties voisin auttaa. Olen pahoillani, mutta en voi kertoa. Tällä hetkellä voi sanoa vain, että asia on hyvin, hyvin tärkeä. Kuten haluat, mutta tiedä, että voit aina luottaa minuun. Kiitos, mutta minun on päästävä Pariisiin ennen aamua. On mahdotonta ehtiä sinne tänään. Anteeksi, Juliet. Ei ollut tarkoitus kiivastua noin. Miksi se on mahdotonta? Sieppaajasi tietävät, että olet paennut. Sen takia jokainen sisään- ja uloskäynti Pariisissa on vartioitu. No mutta mitä me sitten teemme? Mietin asiaa ja keksin ratkaisun pian. En voi odottaa ratkaisua. Minun on mentävä heti. Juliet, Mekkoni on vielä hieman kostea, mutta ei haittaa. hyvä on miten haluat. Kuka sieltä tulee tähän aikaan yöstä? Hyvää iltaa! Voimmeko auttaa? Seuraan jokea ja yritän löytää veneeni. Virta on varmasti vienyt sen. Tiedän, missä veneesi on. Oletteko varma? Kertokaa heti! Tuolla penkalla. Kiitos! Tässä se on! Kyllä, tämä se on! Kiitos, että löysitte sen minulle. Luuletko, että se pysyy pinnalla vai onko se tuhoutunut? En näe mitään vahinkoja. Kun saan sen pystyn ja äyskäröityä vedet pois, sen pitäisi kyllä kellua. Minä autan sinua, odota hetki. Olisin kiitollinen, auttaisitteko? Totta kai. Miten voin korvata ystävällisyytenne? En halua painostaa sinua, mutta veisitkö meidät Pariisiin veneelläsi? Maksaisin hyvin. Totta kai, kertokaa vain missä kohtaa Pariisia haluatte jäädä pois. Niin lähellä Newbridgea kuin mahdollista. Onnistuu. Olet hyvin kiltti. Blanchett, auta nostamaan vene. Meillä on kiire. Heti. Nyt jos odottaisitte hetkisen äyskäröin veden pois, niin voimme lähteä. Hyvä.
Blanchett, kuuntele. Menen Julietten kanssa veneeseen. Sinä menet jalkaisin Pariisiin ja ilmoitat Atokselle, Portokselle ja Aramikselle, että tulevat auttamaan. On mahdollista, että viholliset vahtivat Seinen rantoja. Juliet, missä olisi turvallisinta tavata 3 muskettikoiraa huomiota herättämättä? Ei ainakaan Newbridgeillä. Ehkäpä edes St. Ludwigin saarella. St. Ludwigin saarella. Ja ole varovainen. Älkää minusta huolehtiko, pärjään kyllä. Olemme valmiita lähtemään. Voitte nousta veneeseen. Varovaisesti, neitonen. Kiitos. Olemme lähellä. Tämä on jo Seineä. Hienoa. Tuossa keskellä, jossa on Our Ladyn kirkko, on de la Citeen saari. Oikealla on de St. Ludwigin saari. Toivottavasti Blanchett ei ole kohdannut ongelmia. Iltaa, Josek. Ovatko tiesulut valmiina? Kyllä, herra. Kardinaalivartijat vartioivat jokaista reittiä Pariisiin. En halua rotankaan pääsevän Pariisiin tietämättäni. Ymmärrättekö? Kyllä, herra. Vakuutan. Kuinka kauan meidän pitää istua täällä tekemättä mitään? Odotamme, kunnes kuulemme jotain D'Artagnanilta. Olen levoton. Mitä jos jotain kamalaa on tapahtunut? Auttakaa kiltit! Tuo takaa-ajettu näyttää Blanchettilta. 2 vartijaa taitaa jahdata Blanchettia. Palaan pian. Hei, Blanchett. Kiitos. Voi ei, se on Athos. Mitä ihmettä se oli? Voi ei, se on Athos. Ei mitään. De St. Ludwigin saarella. Miksi he sen valitsivat? Siellä on taatusti enemmän vartijoita kuin missään muualla. Sittenhän D'Artagnan on vaarassa. Mennään heti. Jos Aramis on oikeassa ja St. Ludwigin saarella on enemmän vartijoita kuin muualla, Juliet ja D'Artagnan voivat joutua suureen vaaraan. Ehtivätkö Porthos, Athos ja Aramis ajoissa auttamaan? Ja jos ehtivät, miten he selviävät kaikista vartijoista? Se selviää pian. Hyvästi ja onnea. Hei! Yllätys, pelinne on ohi. Astu alas ja valmistaudu kohtaloosi. Päinvastoin minä vien voiton. Porthos, Athos, Aramis, tulitte juuri viime hetkellä. Hetkesi on koittanut. Lausuhan nyt rukouksesi. On hyödytöntä jatkaa taistelua. Vetäytykää, vetäytykää! Tuo pelkuri pääsee karkuun. Odota! Hia, hia, haha, Tule takaisin. hia, ha, ha, ha. Se liero pääsi taas karkuun. En ole koskaan nähnyt tuollaista. Käsittämättömiä pelkureita. Jotain kummallista on tapahtumassa, enkä pidä siitä. Kiitos kaikesta. Hei, Sandy! Onko jalkasi parempi? Sepä hyvä. Juliet! Minne Juliet lähti? Juliet katosi taas. Mitä hänelle tapahtui? Veikö mustaviksi hänet?
Vai lähtikö hän omasta halustaan? Hänen pitää olla Pariisissa aamunkoiton aikaan. Löytävätkö D'Artagnan ja 3 muskettikoiraa hänet? He ainakin yrittävät, sillä he ovat vannoneet valan. Yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta! Seuraavassa jaksossa D'Artagnan joutuu kauniin ja juonittelevan Miladyn hypnotisoimaksi. Milady määrää hänet tappamaan kuningattaren. Loitsu antaa D'Artagnanille armeijan voimat. Paitsi että kuningatar ja Juliet ovat vaarassa, D'Artagnanin toimet ovat vaarassa taarata muskettikoirien maineen ja viedä hänet itsensä telkien taa.